Pakko on mun osaa laulaa niinku biisi, minkä mä itse tein. Totta, tuo. Hyvä hymissä. Se saa niin saatana vähän sitä laulua. Hei, mä lasketaan sitten, lähdetään. Joo, vartoin, kun mä otan huijaa. Oon, mä otan vielä toisen huijaa. Jos vielä, meikin otan vielä toisen. Meikin helvetty. Ota huijaa, mä otan vetää. Noniin. Kyllä se rumpali ei tarvi mitään. Jokeliin kuolee nestehukkaan muutenkin ensimmäisenä. Mä oon kuollut. Joo, okei. Okay. No niin, nyt. Nyt lähtee. Okei, okay, odota pikku hetki. Tää. No. Oli. Joo. Joo.